12 vanha, mutta tietää jo kaiken elämän helvetistä. Asuun noiden vankina metsän keskellä, piparkakku talossa. Tiki kaikki talon työt, noita tapakoissa rymyäyöt. Missä valtuksi kokista ja pizzaa, rottinkia, keppiä, rennyä ja vitsaa. Sitten hannukasta matot pensava, tuikka piparka kuttalon tuleen ja pakeneen. On vasta 12 vanha, mutta tietää jo kaiken elämän elementistä. Asuu kuin prinsessa, rikkaan iso sedän luona sato. Tekee kiltisti läksyt, ei puu ruoka suussa, tottelee käskyt. Saa palkiksi vaatteita ja meikkejä, kalvina misana lääkärileikkejä. Mutta Kerttu ei aio luovuttaa. Hän on päättänyt tänään tehdä kaiken sen, mistä iso sedän huoneeseen ja liikkaa nukkuvalta hirviöltä hirveyden. Sitten Kerttu ristii pienet kätensä, sytyttää saturiin.